15 virolaiskuljettajaa. En tiedä. Aika mielipuolista lähteä tommosella vehkeellä tän Sisu Enduroon. Ei jälleen kerran voi muuta kuin hattua nostaa, että on pyörä, mutta tietynlaisella Enduro-varustuksella. Numero 22 siinä tukkiesteet suorittaa Joonas Niemikorpi. Hannu Ojala siitä paukutteli Hussella numerolla 23. Tukkiesteet, ei ongelmia, niin kuin ei näytä myöskään olevan numerolla 24. Tero Häkli, My Beta Racing -tiimin miehiä. Moottorikerrosta Jani Härmä numerolla 25. Paineli siinä Sherkolla ja hänen perässään sitten numero 28 Jyrki Vasama nummella moottorikerrosta. Motokeidat Racing Team numero 29 Timo Koivula Kangasalan moottorikerros. Piiskaa Husqvarnaansa siihen kohti Ellivuoren ylämäkeä. Ja hyvällä otteella tullaan siellä vauhdikkaasti numero 31 Toni Toukola. Toni on tuossa sellaisia edesottamuksia esitellyt, että häneltä on lupa odottaa hyvää sijoitusta tänään ja selvästi tuossa niin kuin näkee otteista, että nytkin tää prologiin haetaan selvästi tuota kärkipaikkaa, että päästään reitille starttaamaan kaikkien muiden edellä.
Numero 33 Joonas Kastreen. 34 Henrik Heikkinen. Heidän perässään kilpailun yksi ennakkosuosikki numero 37 Antti Hänninen, Salpausselän moottorikerho. Hirvittävällä vauhdilla tuosta keulittelee noiden tukkien yli ja Antti tosiaan tänään varmasti, jos suurempia ongelmia ei tule, niin taistelee tämän kisan voitosta. Sitten Sisu Enduro, kuljettaja numero 35 Arno Holopainen. Ja tarmokkaasti päin tukkeja siitä pamauttelee Ville Kettunen Suonenjoen moottorikerrosta numero 38. Numero 40 Nikolas Marjanen ohittaa siinä juuri numero 39 Mats Gronholmin. Välillä kun tilanne vaatii, niin nämä esteet, niiden yli pääsee taidolla, tuurilla, sisulla tai raivolla. Eetu Puhakainen näytti siinä äsken numerolla 43, kuinka se mennään taidolla. Ja puolestaan numero 42 Daniel Natri näyttää, kuinka se mennään sitten tuollaisella sisulla. Totta kai siinäkin taitoa myös valtavasti mukana, mutta toisinaan niin tilanne saattaa sellainen olla, että taitojen sijaan niin tarvitaan vaan puristusta ja sisua, että päästään tilanteesta eteenpäin. Huomio, huomio kaikki Sisu Enduro talkoolaiset nyt kuulolle. Kello 10 tulkaa ne talkoolaiset, jotka lähtevät tuonne reitille. Tulkaa, kokoontukaa tähän ilmoittautumispisteen luo. Eli huomio kaikki Sisu Enduro talkoolaiset, jotka lähtevät tuonne reitille. Teillä on kokous, neuvonpito tässä ilmoittautumispisteen luona. Ja hienoa kannustusta saa siinä numero 48 Jarno Lehtonen Sisu Enduro miehiä. Ja Tapeilta hänkin tuolta sitten päästelee tuonne sitten kohti Ellivuoren rinteitä. Selvästi kannustuksesta on apua, kun tsemppaatte hyvä yleisö vaan noita kuljettajia. Ennen kaikkea silloin, kun jotain pientä hankaluutta saattaa ilmetä, niin silloin sitä tarvitaan. Ja näin on sitten Silver-luokkakin päässyt matkaan prologi numero 2. Siinä oli numero 101 Janne Koskinen, numero 102 Jani Suihkonen. Numerolla 104 Antti Villanen. Lähensi joka kolkassa enduropiirissä tunnettu mies Reijo Karppinen, numero 7 Repa Belleriina. Siinä
varmalla otteella, niin suoritti nuo kaikki esteet ja kaasuttelee tuolla nyt Nellivuoren rinteitä eteenpäin. Numero 108 Eero Suhonen ja numero 111 Joa Huhtanen. Joa Huhtanen on mielenkiintoinen nimi. Hän on vasta 14-vuotias kuljettaja. Haastaa täällä kaikki vanhat sedät ja tädit. Tuosta nuoruuden innosta saattaa olla tänään hyötyä. Täällähän ei siis ajokorttia tarvita, että tähän kilpailuun pystyy osallistumaan. Numero 117 Jarno Elo Rauman seudun moottorikerrosta. Siitä tukki kerrallaan varmasti yli. Ja hänen perässään sitten Jarkko Ramstadius numero 118. Sieltä täältä kuuluu pohjapanssareiden paukis. Se kuuluu tähän lajiin. Siellä kuulemma yhdellä kuljettajalla oli jo äskeisessä prologissa irronnut jalkatappi kokonaan rungosta ja sen takia tuossa sitä hitsauskonetta etsiskeltiin ilman jalkatappia. Toista jalkatappia tämä tulee olemaan kyllä tuskainen päivä. Toivottavasti saavat pyörän kuntoon ja siihen mennessä tuo pääkilpailu alkaa. Meni vähän paremmin toinen kierros tässä. Mitä? Tuo meni vähän paremmin toinen kierros. Miksi se meni hienosti? Kerran pysähdy taas jatkaa. Joo, se vaati sen vauhdinpidon siitä. Tuossa meni aikaa vaan joudun tekemään tuossa puukäännöksiin. No niin, ja nyt kaikki syysluokkalaiset huomio. Tuossa kun tuo naisten luokka lähtee liikkeelle, niin tullaan varmistamaan näille betoni- ja tukkiesteille, että jokainen heistä pääsee yli turvallisesti. Ja eikä sitten jos apua tarvitaan, mutta Sisu Enduro talkoolaiset, olkaa tuossa nyt valmiina ja kuulolla ja näköisellä sillä lailla tähän tukkiesteiden betonirenkaiden ympärille odottamaan, että naiset pääsee tuohon reitille. Varmistamaan, että heille sitten niistä yli. Numero 132 Tom Nordman valtaa moottorikerrosta siitä suorittaa tukkiesteet ja hänen perässään numero 130 Tapio Liusvaara Kangaselle moottorikerrosta. Pitäisi niinku olla pakko niinku nostaa tervevalottaa, mutta sitä uudestaan yrittää voittaa.
Karvet leukastuu. Ja onpa meillä täällä myös yksi saksalaiskuljettaja. Siinä äsken ohitse paineli 137 Karsten Hopa. Kansainvälinen meininki Virosta, Ruotsista ja Saksasta on siis kuljettajia mukana. Siis on selvästi niittänyt mainetta Suomen rajojen ulkopuolella. Teillä on teltta. Joo. Reitin varrella nyt nimellä yksi, numero 200, Mikko Kutuista, numero 200. Mikko veti ekana. Hirveä ilmalento. Meillä on se käsi oikein hyvä. Tiimin nimi Virtaset, numero 202, Kimmo Virtanen, 203, Minna Virtanen. Löytyy reikeen lähi kokeilemaan. Nimessä Virtanen, toisen Hirma harrastus. Lyödään pitää olla. Seuraava pari ajo. Tiimi kolmas kerta kesäreissuilla. Tiimin nimi numero 204 Jörgen Nylund ja 205 Pauliina Luuni. Joo, se on tärkeä, muuten me hukkaa. Se on nimellä YP2. Kivun kärsii, kun Numero 206 207 muistella. Sami Peuralla, Niko Riskilä. Vai videolla maatua kannettiin. Numero 208 Markus Häkkinen, 209 Huomanen. seuraava. Se lähti täysin saumaan. Mä pyörän yössä jätkän vielä, mutta mä tulin pois. Sitten paketteutu huolellisesti. Numero 210 ja 211. Petrus Mutanen ja Juha Mutanen. Hyvä. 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 Nimellä Höntsä Pena. Nikolai Kotonen numero 12. Hyvä vauhti. Hyvä Milja! Tommi Siltonen, Arttu Löflund, numero 218. Hyvä! Hyvä! Vesanto voittaa, soi kakkonen. Jos se tappaa se vauhdin, niin Numero 20 Arto Uusikalla ja 21 Timo Lemi. Pieni pomppu siihen. Meillä on naiset. Hyvä. Naiset myös jälleen tuossa prologen numero 2. Ja nyt tosiaan Sisu Enduro ry:n talkoolaiset, niin voitte aivan rohkeasti ryhmittäytyä nyt tuohon sitten auttamaan naiset noiden esteiden yli, että päästään turvallisesti rikkomatta pyörää, rikkomatta kuljettajaa. Niin menkää tuohon vähän valmiiksi katsomaan, jos apua tarvitaan, niin sitten selvitetään nuo esteet yhdessä. Ja totta kai yleisö, se on se meidän tehtävä, tsempata ja kannustaa täällä jokaista, mutta mielestäni ennen kaikkea kyllä naiset ansaitsee kyllä suosion osoituksia ja raikuvia aplodeja. Hyvä Milja! Hyvä!
Ja naisten luokassa tänään kilpailee ruotsalaiskuljettaja numero 300 Alexandra Hoff. Numero 301 Milja Käpynen Kangasalan moottorikerho. Numero 302 Mari Tiihonen Mäntsälän moottorikerho. Numero 303 Nelli Elo Porin moottorikerho. Ja nyt sitten jäädään odotteleen, että varsinainen pääkilpailu saadaan käyntiin kello 11. Eli noin 45 minuutin kuluttua niin starttaa tuo sitten pääkilpailu näiden prologikierrosten perusteella lähtöjärjestys. Sitä tuossa nyt sitten seuraavat 45 minuuttia ymmärrään tuolla toimistossa, että kuka lähtee ja missä järjestyksessä. Antaa viimeiselle kuljettajille rauha suoriutua esteistä. Aion nyt puhun itsestäni ja tästä tuonien höpöttämisestä. Kannustaa saa ja pitää saa, annetaan aplodeja. Ja tsemppiä noille naisille. Mutta nyt pieni tauko ja tauon ajaksi sitten väliaika. Hyvä Minna! Nyt sitten vielä tärkeä tiedotus kaikille kuljettajille. Martti päästi 10.30 ohjaata kokous.